Oi, katsoja, tervetuloa unboxausvideoon. Ja tämä on vain VHS-elokuvien unboxausvideo. Eli mä oon VHS-keräilijä, kuten tästä voi ehkä ympäristöstä päätellä. Olen ostellut paljon VHS-elokuvia ja puhunut tällä kanavalla VHS-elokuvista. Todellakin paljon ja sen keräilystä, jne. Tietäjät tietää. Jos et ole paljon katsonut kanavaa, niin suosittelen, että tutustut vanhempiin videoihin ja tilaat kanavan ja painat tykkäystä, jne. Jos VHS-asiat kiinnostaa. Nämä tosiaan kaikki on tuolta huutonetistä sitten, mitä teille unboxaan. Kerron, että paljonko on maksanut sitten ja minkä takia ostin ja miten se liittyy harvinaisuuteen ja tällä. Pyrin tarjoamaan teille tietoa näistä hienoista retrokapistuksista, jotka niin kuin ehkä nykyään eivät niin enää saa semmoista rakkautta, kun nämä hienot nauhat sitten ansaitsevat. Mutta nyt itse asiaan ja ensimmäiseen pakettiin sitten. Eli tää tuli mistäs tää tuli? Porvoosta. Avataas Porvoon pakettia. Nyt tarkkana sitten, ette viiltele vahingossa saakeli rikki näitä nauhoja sitten, jotka ei mitään kauhean halpoja ole. No ei tää nyt kauhean kalliskaan ollut tämä ensimmäinen, mutta niin mitä sieltä nyt oikein löytyy? Tää on itse asiassa semmonen kasetti, mikä on hetken aikaa ollut sillä, että pitäisi hommata tällainen. Ja näin. Ja nyt sitten oli ihan hyvin, kävi tilanne niin, että ei ollut kauheasti kilpahuutajia. Tässä se sitten on. 16 € sieltä sitten tuli Porvoosta. Hollywood Ghost Stories. Ja eli tää on vähän tämmönen, niin kuin, en mä tiedä onko tää dokumentti vai minkälainen elokuva on, mutta tää on niin kuin erilaisia tarinoita kauhuelokuvien kuvauspaikalta. Tätä juontaa itse John Carradine sitten. Tässä sanotaan, että näyttelijä John Carradine juontaa tämän riemastuttavan ja hiuksia nostettavan kokoelman tositarinoita ja elokuvakatkelmia. Mukana ovat muun muassa kauhufilmiklassikot Manaaja ja Poltergeist. Eli ei varsinaisesti elokuva ole kyseessä. Mä luulin, että tämä on elokuva, mutta tämä on silloin kannaltaan ihan hauska ja tämmönen. Tämä on tätä Warner Brosin pilvisarjaa, tämä pilvitaustakantista sarjaa, niin tätä on joskus sitten kytännyt, mutta nyt se sitten tulee hyllyyn sitten, ei mitään tietoa, kuinka hyvä se on. Ja sitten näissähän tässä Warner Brosin pilvisarjassahan on aina se ongelma, että monesti ne on Agfa Germany paskanauhoilla. Tämä on Agfa Germany nauhoilla, mutta toisaalta tämä näyttäisi olevan SHGX nauhalla, eli se lukee tossa. Jos on Agfa on Made in Germany lukee täällä ja sitten lukee Agfa tossa, mutta jos siinä lukee tää SHGX, niin silloin se on varmaan ihan hyvälaatuinen sitten, mutta ilman tuota SHGX, niin voi melkein olla varma siitä, että niinku, kyllä se varmaan kurapaskaa on tiedossa sitten, varsinkin nykyään, kun se jotenkin niin, se ilman SHGX-merkintää, niin ne jotenkin niinku hajoaa saakeli itsestään ne kasetit siinä sitten. Mutta joo. Pistä kommenttia, jos olet joskus nähnyt ton Hollywood Ghost Stories ja olet ikinä kuullutkaan siitä. Meinaa ei varmaan mikään ihan kamalan yleinen elokuva kyllä kyseessä taida olla. Mutta sitten hei, tämä paketti tuli kyllä, se tuli tuolta Turun suunnasta sitten ja tää olikin sitten vähän kalliimpi elokuva. Jos en nyt ihan väärin muistele, niin tämä seuraava elokuva, mulla on tässä kännykkä, mä tarkastan sen sitten. Ja tästä minä maksoin 70 € sitten, että mitähän pirua siellä on. Mitäs täällä on? Täällä on paljon enemmänkin. Mitäs täällä muuta on sitten? Jaha, täällä on jotain täytteeksi pistetty siinä. Okei, otetaan sen sitten täytteet siitä sitten. Okei, tässä on Taxi 2. Siis mä oon nähnyt Taxi 1, Luc Besson, eikö se ollut tuottama elokuva sitten? Musta oli vitun paska. Ihan satanan paska. Siis mä oon nähnyt sen kerran elokuvissa ja mä olin sellainen, että vittu mä en enää ikinä katso sitä. Ärsyttävä ranskalainen komedia. Ja todellakaan en ole Taxi 2 nähnyt sitten kyllä. Joo, no en mä tiedä minkä takia tää on tungettu vaan muuten vaan sitten sinne täytteeksi. Joo, no okei, kiitos. Mä en pistä sitä esille tuohon. Ja sitten toinen täytefilmi on totta kai M. Night Shyamalans Mel Gibsonin tähdittämä Signs-elokuva. Elikkä niin, se UFO-elokuva sitten. Tämänkin on nähnyt elokuvateatterissa. Mutta tää ei mun mielestä ole niin huono filmi, vaikka typerä elokuva on, mutta tässä on jotain ihan hyytäviä kohtauksia. Kaikki muistaa tästä elokuvasta varmaan ensimmäisen se lasten synttärikekkeri video, joka on kyllä niin kuin
kuumaa kamaa kyllä vieläkin, mutta muuten siis niinku alienitten hyökkäys maahan on kyllä tosi huonosti organisoitu, että niinku, ne vittu kun ne tulee alasti saatana planeetalle, joka on 70% vettä, ainakin niinku, ilman kosteuskin on jotain, niin jos niiden iho sulaa vedestä, niin en mä tajua, mutta niinku, joo, en mä tällä tee mitään niinku tämmöisiä. On kyllä siistiä, että ne on iso koppasi, että siinä ei ole mitään vikaa siinä kyllä, mutta eipä sitä tarvikaan. En mä varmaan tule ikinä enää katsoa kyllä Science. Mutta sitten tämä, mistä maksoin 70 €, minkä takia hommasin. Tietysti tämä on Vestron, se on Bestron, kaikki tietää sen. Ellie, oi, mikäs tää tämmönen on. Mukana Sheila Kennedy, vuoden hunajapupu. Rikollisen riemukas komedia. Okei, eli tää on vähän tämmönen niinku joku, miksei se sanottais, semmonen kieltolaki-aikainen joku tämmönen action-komedia. Onko tää sitten 70-luvulta sitten? 83 lukee vuosiluku tästä. Tässä näyttelee Shelley Winterskin sitten näyttelee yhtä roolia. Edward Albert, joka muistetaan ehkä tuosta parhaiten, ainakin mä muistan Galaxy of Terrorista. Ja sitten tosiaan tää mikä Sheila Kennedy on sitten varmaan ensimmäisessä roolissa. Ohjaus joku tämmönen äijä kuin Peter Vettman sitten jo. Mutta tämä on Vestron Video Internationalia, eli se on sitä sarjaa, mitä innokkaasti kerään kyllä. Nämä mustakantiset, nämä on yllättävän harvinaisia kyllä nämä aina, ja tätä mä en ole aikaisemmin nähnyt kyllä tätä Ellie, vaikka nyt elokuva sinänsä nyt ei kamalan kiinnostavalta meikäläiselle tunnu sitten kyllä, mutta niin kuin, anyways, Vestroni on Bestron, takana te näette mun Vestroni-kokoelmaa siinä sitten, niin se on niinku tässä kunnia paikalla sitten, kyllähän noita Vestronita aika paljon alkaa kertyä siinä sitten tonne taustalle vitriiniin, mutta nyt on yksi lisää taas. Mutta sitten tämä paketti tulikin Lukalta sitten tuolta noin. Ja sain tän ihan tosiaan, tämä ei ole paketti, vaan siis tämä on muovipussukka sitten, niin sain ihan oikein käteen tämän. Tuossa nähtiin tuossa tuossa Paapan kapakka edessä sitten, kun Lukahan asuu tässä Tampereen Huudiolla, niin se on kätevää sillä lailla, niin ei tarvi mitään, postilla lähettelee, vaan sain suoraan käteen. Ja Lukan kanssa on aina mukava turista siinä sitten, niin katsotaan nyt mitä täällä sitten on. Ensinnäkin 5 filmin sikermä tuli tässä, ja okei, mun täytyy nyt puolustukseni sanoa, että tämän ostin, kun oli joku videopörssi ja vapaata selailua siinä, niin pistin huudon sisään, koska niin kun, olin ottanut siinä pari kaljaa ja ehkä pari viskiä siinä sitten. Niin teki mieli vähän näyttää katsojille, että kyllä mä osaan huutaa. Ja tämähän nyt oli tämmönen herätehuuto-ostos sitten. Mutta mikä voisi olla 5 filmin sarja sitten semmonen, mikä niin kun on oikeasti niin kun, aiheuttanut herätehuudon multa. Ja tosiaan näistä kaikista yhteensä se oli 11 €. Ja nyt sitten katsotaan, oi, Rakkauden koulu. Eli nämä on jotain tämmösiä, minkäs nämä on julkaissut? Onko tää Double Check Oyn julkaisemia seksuaalivalistusvideoita? Copyright 84, Suomessa 1990. Kivasti niin kuin erikseen pistetty niin kuin ilmi toi, että koska se on Suomessa julkaistu. Tässä lukee, että Double Check Oy on Askonkatu 5, 15100 Lahti. Asuuko joku lähellä tätä, tietääkö missä se on? Sieltä ovat nämä kasetit alun perin tulleet sitten. Mutta mikä on Rakkauden koulu? No siis mä kappaan näitä aina tuohon videolle sitten, kun mä oon jotain hommannut. Tää on siinä mielessä nämä hyviä. Nämä ei vaadi välttämättä YouTube-sensuuria. Näissä ei juuri näy mitään näissä kansissa. Ihan hyvä, mukavaa vaihtelua. Mutta siis tämmöisiä niin kuin 50 minuutin videoita, missä sit ilmeisesti tällainen niin kuin seksuaalivalistuksen verukkeella sitten on saatu sitten vähän tällaista erotiikkaa K16 läpi. Kyllä mä katsoin, että kohtalaisen roisia akteja siinä oli kuitenkin. Ei nyt ihan hardcorea, mutta vähän semmoista ehkä niin kuin, no niin, sanotaan näitä softcoren ja hardcoren rajoja kutkuttelevaa matskua kyllä.
Ja sitten aina välissä joku äijä puhuu, niin kuin, istuu tällä lailla niin kuin, pöydän ääressä ja puhuu jotain niin kuin, seksuaalivalistusta. Tulee ihan mieleen niin kuin, nämä Vinegar-syndromen nämä jotain 70-lukulaisia näitä seksielokuvia, niin siinä just kierrettiin sitä, että sai näyttää vähän ronskimpaa sitä, että kun se niin kuin julkaistaan niin kuin, niin kuin valistus ja dokumentin varjolla semmoinen, niin silloin pääsi läpi. Se on pitkä perinne Amerikassa kyllä, että esimerkiksi paljaita tissejä pääsi läpi 50-luvulla ja 40-luvulla sillä verukkeella, että se on joku niin kuin, Mondo-elokuva, eli niin kuin dokumentti maailman niin kuin, kulttuureista, tai alkuasukkaita pyörii siinä tissit paljaina tällä. Mutta anyway, nyt ehkä rönsyille vähän liikaa. Keskustellaan Rakkauden koulusta. Rakkauden koulu osa 1. Aiheet: seksin anatomia, seksuaalinen kiihottuminen, erogeeniset alueet, seksuaalinen kommunikaatio. Ui. Ja sitten on Ja sitten on Rakkauden koulu 2. Pitää olla jatko-osa tietysti menestyselokuvalle. Aiheet ovat: aloita kasvoista. Tekee mitä kasvoille? Vartalon hyväily, herkät alueet, sukuelinten hyväily. No niin, nyt alkaa kuulostaa aina vaan paremmalta. Sitten Rakkauden koulu osa 3 sitten. Tässähän näkyy, että itse tyydytys. No siihen ei tarvi kyllä meikäläisen katsella mitään opastevideoa sitten kyllä. Seksi- ja myöhäisohjelma, sekin on tuttua kyllä. Rakastele paremmin ja asennot sitten on tässä aiheet. Entäs sitten Rakkauden koulu osa 4. Apuvälineet. Suuseksi. Seksuaaliset fantasiat. Okei. Mitä muut kuvittelevat rakastellessaan? Mitä se voi kuvitella ja onko se sopivaa? Niin, sitä sietää miettiä sitten. Sitten Rakkauden koulu osa 5, viimeinen osa. Nautinnollisen seksin kriteerit, ongelmien ratkaisu, positiivinen asenne ja intensiivinen hyväily. Semmonen leffasarja sitten. Sitten vielä yksi filmi täältä Lukan pussista. Tämä oli kallis video, kyllä. Tämä maksoi 206 €. Oli vähän huutokisaa siinä. Mä en muista mikä lähtöhinta oli. Olisiko se oli joku 60 sitten. Ja sitten jouduin sitten vähän nokittelee. Mutta tää on semmonen periaatepäätös. Periaatteellinen hankinta. Tää on ollut pitkään hakusessa. Tää on Westronia. Ja se on Frankensteinin paluu. Westron on Bestron! Yeah! Elokuvihistorian kuuluisin hirviö on palannut. Tähtien sodan Carrie Fisher vuoden kauhuelokuvassa. Kaikuu hyytäviä ääniä ja ulos syöksyy kookas rujo hirviö. Se pakenee paniikin vallassa ja katoaa. Aika kuluu ja eräänä päivänä hirviö palaa. Se janoo kostoon. Semmonen Westroni. 200 kasetti sitten siinä, mutta tosiaan pitkään on ollut hankintalistalla toi. Ja nyt sä mietit, että mikä on Westron video, niin siis Westron videohan oli hirveän menestyksekäs niin kuin tämmönen leffa-lafka tuolta Amerikasta. Ja niiden niin kuin salaisuus menestyksen oli se, että ne keskittyi nimenomaan videolevitykseen ja nimenomaan tämmöiseen vähän niin kuin genre-elokuvien levitykseen. Eli vähän niin kuin seksikomedia, toimintaelokuva, kauhuelokuva ja niiden valikoima oli semmoinen vähän ehkä tavallisuudesta poikkeava, ainakin kernaasti niin kuin poikkeavaa niin kuin studiojärjestelmän elokuvista. Ja Suomeen niitä kulkeutui jonkun verran, ei kaikkia, ehkä ne rankimmat jäi Suomesta pois, esimerkiksi toi Blood Feast tulee mieleen, Class of 99 tulee mieleen, mitä jäi Suomessa pois. Ja Westron labelihän on vieläkin vahvasti voimassa, että sehän on Lionsgate tuolla USAssa julkaisi niitä Blu-rayta vielä tämän Westron video labelin alla, että kaikkea samoja filmejä on siellä tullut kyllä Blu-rayna. Esimerkiksi tässä on yksi harvinaisimmista, mitä mulla on pitkään haussa, oli Kuoleman kauppa, eli Shopping Mall on siinä. Ja lisäksi meillä saattaisi olla tässä vielä muun muassa esimerkiksi Dinosauruslaakson tuho. Ai, Michael Sopkin. Ja tästähän täytyy jutella vähän sit lisää, koska mulla on nämä 85 vuoden
niin kuin julkaistut elokuvat, live-lähetykset, niin tämä on 85 vuoden elokuvia tämä kyseinen Dinosauruslakson tuho. Tykkään muuten tosi paljon tuosta nimestä kyllä. Niin siitä tarvii puhua lisää. Sitten on muun muassa Saatanan lunnat, Dungeon Master. Sitten on myös Terror Vision. Eli saakeli hyvää ja harvinaista matskua siis niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin, tässä on monta semmoista niin kuin, mitä ei kamalan usein näy. Esimerkiksi Miehitysjoukko sitten, eli Zone Troopers, se oli toi Full Moonin toi avaruuselokuva sitten. Kaikkea hyvää löytyy kyllä Vestron hyllystä näin. Mutta se, mikä on niinku huono puoli näissä Vestroneissa on se, että Fazer musiikkihan näitä levitti, niin joskus ne on päätynyt sitten siihen, että ne on käyttänyt sitä Aquan paskanauhoja kyllä, että nämä uudet tulokkaat, mitä mä nyt hommasin, niin tää sikäli hyvä säkä käynyt, että nämä ei ole Aquan nauhoja, nämä, mikä nyt tuli uutuutena, eli Ellie ja sitten tämä Frankensteinin paluu, niin ne on tämmöisiä, missä ei lue yhtään mitään. Joten nyt on kuitenkin silti, varsinkin kun kyseessä on näin kalliit nauhat, niin parasta silti on kyllä mennä tarkastamaan, että toimiiko nämä kyseiset nauhat. Tämä kerkesi jo tarkastaan tämä Hollywood Ghost Storiesinkin kyllä ja oikein hyvältä näytti. Siinä ei ole mitään vikaa, mutta se mikä meitä nyt kiinnostaa ehkä... No niin, siitä sitten heti paskaksi 200 kasettia sitten pistetään heti hösseliksi siitä. Miksi mä oon näin tohella? Mutta siis se mikä meitä kiinnostaa on se näiden kunto, näiden Vestroneiden kunto niinkin. Ehkä enemmän kuin sitten toi halpa kasetti. Ja Rakkauden koulut tietysti heti ensimmäisenä katsoa kyllä. Joo, mutta se ensimmäinen sisään, eli Ellie, katsotaan, jee! Joo, mulla on tää pieni kosketushäiriö tässä. Mun täytyy aina vähän renkata tätä Super VHS-pivaa siitä, että se niin kuin näkyy värit. Nyt se näkyy värit sitten. Hyvältä näyttää, oikein hyvältä näyttää. Se toimii. Kyllä, Ellie toimii aivan hyvin. Kiitoksia myyjälle sitten. Se oli fantastic. Ja sitten 200 kasetti Frankensteinin paluu. Sitten katsotaan sitten mille se näyttää sitten. Kyllä se näyttää ihan hyvin pyörivän. Ja siis kyllä se hyvin toimii. Mä kaappasin se jo aikaisemmin tossa, että Frankensteinin paluu ja lupasin siinä, kun mä videotalkissa unboxasin tän, niin eli mun englanninkielisellä kanavalla, niin lupasin, että mä katson tämän ja nautin tästä. Ja nyt mä oon katsonut tämän ja olen jossain määrin nauttinut tästä. Eli kyseessähän on siis, onko tämä sitten brittiläinen televisioelokuva? Sitten vuonna 1984, kun tämä sitten on kyllä. Yorkshire Television Limited on tämän kyseisen elokuvan tuottanut. Ja tässähän näyttelee sitten toi David Warner monsteria, eli Frankensteinin hirviöstä. Jotenkin toi Carrie Fisherkin on sitten päässyt tähän mukaan. Ja näissä Vestron videoissa on aina hauskaa se, että nämä on lokalisoitu niin kuin tällainen Suomeen. Mä en tiedä ketään muuta toista levittäjää, joka olisi tehnyt tämmöistä. Eli tässä tapauksessa tuo lukee Frankensteinin paluu niin kuin tollain, ikään kuin se olisi osa tätä niin kuin alkutekstijaksoa ja sitten lopussa saattaa lukea, että niin kuin loppu jotenkin sellainen hienosti. Ja näissä yleensä Vestron videon leffoissa se filmin nimi on tosiaan peitetty silleen niin kuin suomenkielisen nimen. En mä tiedä, mun mielestä jotenkin kamalaa, jotenkin charmikasta kyllä, että se on niin kuin taatusti ainoa sen tyylinen versio maailmassa sitten se, mikä on näissä Vestron videoissa. Mutta siis joo, mä en ole ikinä lukenut Mary Shelleyn Frankensteinia, mutta olen mä sen verran leffoja nähnyt, että tää aika lailla niin kuin kohtauksesta kohtaukseen noudattaa sitten näitä Frankenstein-tarinan perinteitä, eli tiedemies luo hirviön. Hirviö pakenee. Hirviö on useita vuosia. Mä en tiedä, onko tämä yleensä elokuvissa tämä asia, että se on vuosia kateissa. Se on sitten patun tykönä siellä ja se pappa jotain puhuu paskaa sille. Ja sitten se joku kusipäät tulee ja tappaa sen papan ja se tappaa ne kusipäät ja lähtee sitten omille teille. Ja sitten se tulee etsimään tätä Victor Frankensteinia sitten, joka sitten niin kuin onkin, suhtautuu varsin kylmästi tähän luomaansa olioon sitten ja siitä katkeruituna sitten tämä olio päättääkin kostaa ja tappaa sitten tämän Frankensteinin puolison sitten, että jos hän ei saa
kumppania, niin kuin se aikaisemmin pyytää, että voitko tehdä mulle kumppani, että mä oon niin vitu yksinäinen, niin se Frankenstein sanoo, että missä jää vittuun saatana monsteri. Ei se ihan noin sano, mutta niin kuin kuitenkin niin pointti on se, että se käskeisen paino menee ja sitten monsteri kostaa sitten, kun hänet on tuomittu tämmöiseen niin kuin kurjaan yksinäiseen elämään sitten. Hyvin perinteinen Frankenstein-tarina ja niin kuin sanottu, niin tämä on tämmöinen teleplay-filmi, niin kuin, eli siis kuvattu tämmöisiä TV-kameroilla. Tiedättekö sen aikaiset niin kuin nämä brittiläiset sarjat, kun oli esimerkiksi just mulla on tässä tämä vaikka Tripods, onko tuttu sarja, niin ne on kuvanlaadultaan sellaisia, että ne näyttää sille, että ne on kuvattu just niinku tämmöisellä 80-luvun, en mä tiedä onko se sitten joku digiä ollut silloin olemassakaan, mutta siis tämmöinen beta-nauha, niinku, mikä oli tuotantokamaa. Siinä on sellainen tietyn näköinen kuva. Tietäjät sen tietää. Semmoinen vähän, siis tosi pehmeä ja semmoinen niinku, tosi niinku haaleet värit ja näin. Siinä on tietysti omanlaista fiilistä. Aina jos jotain kirkkaita välähdyksiä, esimerkiksi vaikka joku räjähtää tai suuliakin, niin se niinku on sellainen se palaa se kuva heti puhkia. Siihen tulee semmoinen niinku sateenkaari niinku väri siihen valon ympärille. Se oli semmoinen filmi. Oliko tämä sen arvoinen? No ei varmasti ollut kyllä, että tämä itse elokuva, mutta sen arvoinen tämä on, että niin kun, kyllä tämä on tosi harvinainen näitä Vestron videon kasetteja ja tämä menee kyllä ilolla sitten heti ton viereen ton. Joo, eli Terror Visionin viereen ja nämä on aika lähellä nämä numerot tässä, että nämä sarjanumerot, eli tuon SF259525 on Frankensteinin paluu ja tämä Terror Vision SF259934, niin mä en tiedä, onko nämä, ei näitä varmaan ihan numeroiden mukaan mene, mutta niin kuin hyvin lähellä toisia. Ja tässä Terror Visionissa tässä Frankensteinissa sekä Elliessä, molemmissa oli Terror Visionin traileri, niin mä päättelen siitä, että nämä on about samoihin aikoihin julkaistu kuin Terror Vision. Ja Terror Vision on myös tätä hyvin, hyvin harvinaista osastoa sitten kyllä. Ja muuten tämän Ellien tämä numero on SF255085, joo. Eli samoilla huudeilla liikutaan kyllä tässä järjestysnumeroissa. Mutta tämmöiset oli hei tällä kertaa. Oletko nähnyt Frankensteinin paluun? Oletko nähnyt jonkun muun näistä? Ja kiinnostaako VHS ylipäänsä? Kirjoita mulle kommentteja. Mä tykkään lukea niitä ja vastailla niihin. Ja paina tykkää ja tilaa kanavaa, niin nähdään sitten seuraavissa vastaavan tyylisissä videoissa sitten. Kiitoksia. Moi!